Lahti! Missä kävi? Varo sitä, eikö älä varo, mitä sä teet? Viuhuttele sitä. Elämäni heikkous, pitää. No niin, Saska! Täältä männet! No, tää on aina eka hyveissä. Mä tiiä, se on 4 vs 6. Ei niin, mutta ei se mitään järkeä, sä oot meillä tai joku pitää meitä. Ei, tää on Tampere. Vaan te tulee Saska! Niin,
Minuto! Permiso! Puta, que corre. Me mette ainult üldiseen depressioon. Nyt sitä on kyllä tupakan mittainen tauko. No jokukin se on no, rapin ja alkaa näin rikkoon niin ihmisvoin lakeja. Raskaa vaan tuskauttaa, niin on liakari. Kato tota, kun saisiko liikkuu tuolla jalan kuin köyheen? Jää. Se ei näppy vaan tuntuu vaarin nuku. Se ei näppy vaan tuntuu vaarin nuku. Ei ollut mitään kiihkoista menoa. Se on meidän soppatykki. Niin, tää tulee sopa. Missä mun juoma? Tuo, pakko sanoa niinku hydraatio. Hydraatio. Hydraatio Petki tossa lopussa. Muuten sit voittanut. Ketä tossa kevisen ja saaskaa? Sopa. Siis siinä on kaikki tämpelätetty suolet. Eli vielä... Se ei käy... Ei käy... Ei uudikko vielä vai? Eli ei käy... Se käy pelkkä sopa näinä. Mä en käy uudikko. Sopa seksi olen syntynyt. Turkeella. Niin vissiin ihan. Joo, joo, joo. Siis kun tuo Jekko kiinni, se morkkaa koko ajan minua. Siis mä kattelin, kun se morkkaa. Kokeisin videolla. Mä menin liepäin. Lehto, lehto, kiva. Niin kun mä oon siis, mä oon yö monen kerran. Ei, ikinä. Kerran on nyt. Monta yö. Se on vaikein tekstili tässä pelissä. Ei kyllä mikään. Ja sitten kävelee ja kääntyy. Joo, siis se videosti vaikka. Sain tulla näin oli koksilla ja muuta, niin kaikki ihan lehmän maailma, mutta siis tuo kävely. Hei, mä oon saanut aina muikulla silleen, että mä juoksen, hyppään ja käänny siinä, kun se laskeutuu. Ja sitten mä näen. Pullalla koko ajan saan haamistua, niin mä tarvitsen, että osaan. Pullalla. Mun näette, nyt kun mä menen... Ota huikkusoppa! Kun ihan menen pelaa, niin heti ensimmäinen onnistus. Ole on paljon. Ankara vastaisku! Tukku sitä vaan siihen P-pässi ja polvi. Noin, nyt. Rävi, nyt, ei. Sivulle P. Voimat oppu kesken. Hyvä heitto, hyvä heitto! Ylös heitto. Noin, ja leso! Noin, se on heitto, ja leso! Leso! Ota ala heitto polvi, toimii kuin leimamato. Hyvin vaan. Tää juokset niin kauan, että sä saat läpi. Mä tiedän, ensin kesken kenttä, ota downsmash. No niin. Ota downsmash. Oi. Ota downsmash. Kyllä kenttä ota downmassi. Mitä, ei mitään, hyvin menee talo palaa. Otan takaa hitboxin sekoituksella ja kaikkea. Noin, se oli hyvä. Hyvä! Vaan jos. Hyvä, hyvä. Nyt otat rapiin ja tirskatat sitä ylöspäin, sittenkin survaset. Tuskan parannus oli se loppuun. Mitä? Se on sopanen saatana. Sopanen saatana. Hyvä poika, mä olin! Saska ja minä. Se oli hieno tappo. Niin, mutta se oli siis harkittu. Sä vaan seisoit siinä. Mä tein, että se iskee, niin se vaan vajoaa. Tulee semmonen tunnin. Se vaan putoaan. Siis pakotetaan. Ei perke. Aina mä joudun näin. Ei mun mielestä pelaa. Mä oon nyt mehmeen. Mä puhun muu. Tällä kertaa. Sä bro. Hei, morjesta. Kuinka bro sen tän? Mura. En mä tiedä. Sitten vaan soitti. Ei oikeestaan. Mulle vaan myötiin puhelin kouraa ja sä oot tätä puhua. Hei! Mä voin jutella sen kanssa. Ja mäysä. Bro sen täti. Monta sitä löykkiä sulla on? Joo, oot sä tulossa tänne. Kuka siellä on? Kolme.
Sano, että tulee hyvin sassi. Tätimies kyllä. Frozen tänne! TK huutaa sitä taustalla. Jätä se täti Monika nyt vähäksi aikaa. Sun pitää kuulemma olla hiljaa. Joo, nyt. Noin. Niin. Joo, kyllä me mennään pelaamaan nyt siinä. Mä muistin lumoita mieleen, Kun jatko on pesä pihapuussa. Laitettiin se, mitä on tapahtunut, laitetaan kalaverkkoon sinne. Me pistettiin ihan uskomaton määrä sen räkälämpäisen kalaverkkoon. Ei mitään, räkälä jäi sinnekin hyvin sassiin kiinni ja otettiin ne kiinni. Otettiin tykiin jyskiin. Muistatko, että ne oli uutena vuotena tykiin jyskiin, mitä ne oli semmoisia, ei kiinalaisia, vaan tehokkaammin. Teepaattiin selkeä, vaikka tiivuttiin samalla. Mitä? Itse lähti sen maapuolellaan. Uskaamaan. Tuli semmoinen huuto. Hyvin nopeasti lähti sillä maailmassa. Mitä itse olet tehnyt? Se meni niin kuin nahkakuulolla lähti. Se oli niitä hyviä lappuja. Ja mitä? Kuulit vain tämän nahkakuulan. Kato, räklä. Oli hyvin kuulaa. Tykin just lähti teemattin sen, mikä puhuttiin lensaaksi. Tiedätkö te, mitä hän tapahtui? Tässä kalvarissa säilytään, päästetään vapaaksi. Mitä voittikö se opani asia? Eikö? Vahva startti oli kyllä. Kyllä. Tolkennut meidän mielestä. Mä en tehnyt yhtään tappua. Siis ei mitään. Ei voita sijoittaa rauhan mies. Se ei taivaa. Älä. Se pelaa niin fiksu, sitten filmaattisen. Mä odotan, että se vasta tappaa itsensä. Mutta Jonssi, odotan mulle mitään. Mutta siihen saa olla arvot, että... Minä en pelaa. Käytä Falconi, niin se on paljon siisti vielä. Niin on. Mikään kyykkäämis tuo. Reuna on mikään kyykkäämis. Mä puhutaan. Joo. Aika lähellä liikkeelle. Joo, aika sikatempo. Niin pääs. Mulla on vähän. Ampujat. Joo, aika lähellä liikkeelle. Hyvä. Oi. Tykkää. Vai, joku pytyy. Leisi. Mut mä tajunnut meitä. No, ne oli kuin junassa. Mitä? Mitä on ollut? Vai? Hiljaa, hiljaa. Syvä hiljaa. Noin, sieltä eka. Vielä kolme. Missä ei yks toppi? Itsäristä somasta. Sopanen pakotettu itsäri. Noin, ruikkilla rauhassa. Koira veroa vaan, ei mitään. Jos ammut tuossa noin boksilla, niin se ampuu piikin, niin ei tule läpi. Ei niin, paitsi jos siellä on ladattu. Noin, noin kautta aikaa, että se on uudessa ladattu. Joo. Mitähän muutaks mä teen sen mielellä? Vaihtamaan suunta. Onko Frozen tulossa? Kyllä se sanoo tulossa. Sirkki liitta. Pelkkää paketoni. Okei, no siis hei, muu on täällä nyt. Ehkä vuosituhannen puulun. Kyllä! Kimppiä vaan. Pyty! Sä nyt meihemmin menee. Oi, jes!
paine. Hyvä Salle. Oi. Alas. Ylös pealas. Ylös pealas. Ah, sieltä tulee. Alas. Nammi nammi. Jammu siltä voi. No. Silkkyykkä jammu siltä voi. Joku tiihdy rypäleitä. Mitäs ne opiskaa? Meitte mä. Mites no? Nää nyt kun se menee se heristyy. Tää on hyvä kun mennyt huomioon. Mikä se on sun rose? Se on tulossa. Kaksi on usein. Kumpi noista? Sale. Sanoiko Frozen, että se on tulossa tänne? En mä tiedä, me ei. Me ei, sano se joo. Okei, okay, hyvä. Sanoiko nää silleen, että mä oon täällä? Joo. Hyvä. Miten niin? Sitten se olisi varmaan. No niin, hän pyytee. Miksi ei ole sinä täällä? Mutta Hyvä nami. Kala siellä jossain siellä Tampere järvissä. Tampereen merissä. No pistähän paket. Spaggage. Spaggage. Pong. Kyllä hiljaa. Niin paato. Pong. Näyttäkää verhoa vähän. Ikkuna tietää. Tässä ruudun tietää. Se on vähän ilmaa sieltä ikkunasta. Ei, no niin, aloitetaan. Yhteen. Nyt. Noin. Kalastelemaan. Ohjaamella vähän. Luotilla. Luotilla keihoa alalla. Ja sieltä joku rose nyt jatkaa. Mä oon kuullut semmosen ääneen, että kohta nappaa. Mä mietin, että ehkä parempi, että syötti on arvokkaampi kuin saa. Haukuttelet niinku kuvittelet, että se on meitä, ja haukuttelet menemään. Näistä haukuttelet, että se on minä, niin neljäs. Tää minun spuke. Mieti, kun sitä pääsee poraamaan. Pikkuseko tuntuu hyvälle. Meikä vaan diaa vasta. Diaa. Mä diasin vastaan tuossa. Selva. Tuossa on selva. Miks sä ottanut reunaa? Ensi kerran ei oikein. Reuna. Kolme seuraavaa. Nyt se reuna. Sitten tuhoat se, kun se tulee ylös. Kaikki lesoittelet tuota kävelyä, kun mä yritin lesottaa. Mäkin täältä vähän. Yritetään lesottaa, kun siellä on mulkulauloja nimittäin meillä vastaan.
Mutkin alla. Siellä on paljon. Se on muuten ovella varmaan se trössi. Ja ovella ei varmaan ole. Siellä joo. Missä ne avaimet siellä on? Se löydät siellä edellä. Olis sanonut, että kiipeä. Näin menee itsekään kiivon, kun sanot sen kiivon. Häviä koko rohkeen. Häviä sit vielä. Mennään. Ei. Varmaa pytyy. Pöipöti. Ja se yks vähän nolli. On näinkö se nolli tätä ollut? Ei tainnut olla yhtään. Ainakin alle 10 jotain. Ei ole mitään. Ihan nollista. Onko noilla ketään vielä paju lisäksi? Ei. Samus juomaa. Olis pitänyt ihan 2 ketään, että olisi saanut ainakin taas pehmeä. Ei. Nyt lähti paju, sitten pitää tavoita, jos tykkää. Niin. Kitsari. Kitsari. Voi. Mun ohi on koko paska. Välitörru. Lade. Hyvä repu. Liian vähän selvästi pelannut peliä. Thanks, Will Cool. Mitä teillä on vielä? Udikko. Meillä on vielä paajajuu ja etikäntä. Me johdetaan. No ne. Hyvät toket. No ne jorkokset. Vai hoida homma. Kun pyörittelee sitä perkkä, niin ei mitään maitse. Oi. Novio paine. Miten niin? Kuulin hyviä tarinoita tästä rahkoa. Mitä pyytyy mennä pyrimään? Oli liian paha. Mitä kumpaa käy tälle? Mitä sä? Kotitehti meillä. Just niin. Rausen. Kuule, mitä hävit? Mä haluan saada ihan vahvaa. Roi. Martilla vaan. Vähän vahvaa. Vähän vetelää. No niin. Nyt uuteen nousu. Juusto aina. Kiijuu. Mä muistan, että meihin myös jollakin, kun täällä lassi niitä historia näissä ryhmässä. Nyt on mulle tiukka. Se on tässä kiinni. 50% kerrasta mun kohdassa. Paljon saat mennä. Mulla on klassi historia lesomisesta näissä. Oi, kuulin. Silloin piti neutronin pakettiin silloin siellä. Niin piti, joo totta. Silloin, mä muistakin se. Vetettiin vaan pelkkä perinteessä. Mä muistan, että silloinkin piti joku paketti siellä oli kunnolla silleen. Ja sitten silloin Tampereella se oli vähän silleen, että eka mä pistin Salen ihan totaalisesti pakettiin. Ja sitten mä otin sieltä saakeli, mikä se oli IC-pelaaja, Javilta. Mä muistan muuten joskus Oulussa, ainakin sä olit hiipiltä runto, hiipin pikat sulle. Noni, noni. Älä nyt ei puhuta hipeistä täällä. Et voi sinästä pöliä. Venäläinen tiper! Leo Ruoskan sen! Mikä dei? No, tir. Reikästä kuuluu tir. Mikä se on? Se on linnunpöntö. Julle paljon. Reikästä kuuluu tir. No. Mielestäni aika hyvin se. Reikästä kuuluu tir. Eikä ei, tälle, että tämmöinen, että osoitti niinku mikä tälle. No, se kykloppi yllä, kaikki muut magnemiitit. Magnemiitti oli paras. Magneettikenttä, magnemiitti. Ei oo magnemiitti, kun sanoo se kunnolla, ei magnemiitti. Riipulihenkä. Riipulihenkä, kuten ei. No niin, nyt huolella. Mitä? Star Wars miekka. Mitä riippuneekä jutut? Ai se miekka ja äkkiä. Noo! Bombo! Star Wars miekka! Oikeustapa! Ei miekka! Varo niitä molempia miekka! Sillä on tupla miekka! Ja persiä blokkaska miekka, ei mitään. Oho! Niin persi on miekkaa mahtavampi. Vanha kumpi sellainen sana. Toimii edelleen. Elä nyt chirppi sitä! Chirppi, siis dairi. Vaikka vaan geeli vetää. Ei se nyt 2 kertaa toimi. No toi, siis geeli, tää ei toimi. Elä mitä? Mikä tuo oli kyllä pyty? Kyllä. Harkin on semmonen geeli. Otat vaan räpi Afteron ja sitten pistät pakettiin näin paju. Miltä näyttää? Afteron tippari ja sen geeli räjähtää. Katsotaan, joka kerralla toisella kuka. Katsotaan niin meillä alas. Noniin.
Varostaa smashia. Ei kun... Mä haluan ottaa sut apaju, jos sä voitat. Varostaa smashia, älä rooli siihen. Paju. Paju. Voi, voi tehdä kevapin. Niin mä haluan toi paju. Voi tehdä kevapin. Tässä muuttuu ruotsalaiseksi kiihkon hetki. No niin, nyt muun valkki seinä. Tarkeeksi. What's going on? Paras liukuu kauas. Leso, leso! Oli kärsivällisyys hyvä. Noni. Uusi PPP-osa. Näillä tehdä. Joo. Box. Sinä, up through. Ui. Läiski. Hyppä uue. No, no, pikkusen hyvin. Noni. Nyt vaan yksi siikki. Ei niin kuin lopeta tämän. Oikeesti mä tarjoan kaikille kebab. Pitäisikö antaa? Mitä mä kävin sanoa? Noin! Aika hyvissä! Helkkari hyvä! Nyt pelas parhaimmat, sitten Saskalle häviää! Ei, eikö tasa-arvo? Mä pelaan kunnolla Saskalle. Saskalle ajeli.